Pekka Kujanpää ja toimin yksikönjohtajana Villa Kultalassa. Kultalan palvelut on suunnattu 7-17-vuotiaille lapsille, joilla on neuropsykiatrisia haasteita, psyykkisiä haasteita tai käytöshäiriöitä. Meillä täällä Kultalassa pyritään ihan tavalliseen arjen rutiineihin. Meillä lapset käy koulua täällä Jalasjärvellä. Lähin koulupaikka sijaitsee ihan 500 metrin päässä yksiköltä. Tämä rauhallinen miljöö luo jo pelkästään tosi turvallisen ilmapiirin. Me aikuiset ja lapset yhdessä täällä Kultalassa pyritään niihin asioihin ja tavoitteisiin, joilla se lapsen kuntoutus saadaan mahdollisimman hyväksi ja sujuvaksi. Rehellisyys kulkee siinä mukana tosi vahvasti ja yhtä lailla myös semmoinen vastuunkanto niin lapsilla kuin aikuisilla, että jokainen huolehtii omista tavoitteistansa ja niitä kohti täällä yhdessä pyritään menemään.